Turkkiin tuli täksi kauaksi tuossa tryoutin kautta syksyllä, niin pelasin muutamat harkkapelit ja sitten sen jälkeen meni ihan hyvin, niin sain sopimuksen tänne, niin tulokas niin sanotusti. Voimabiisi. No, en tiedä siitä, mutta rocki soundtrack on aika kova ennen peliin. Sit saa ainakin sellaisen henkisen potkun. No, sanotaan vaikka 15, se on aika kova. No, toivottavasti jääkiekkoilija, mutta muuten on harkinnut tällaista luokanopettamista ja sen tyylistä. Mutta en ole missään koulussa ollut lukion jälkeen. No, semmosia terveisiä, että tulkaa katsomaan paikan päälle huippulätkää ja tehdään jokaisesta pelistä tiukka ja napsitaan pisteet ja mennään mahdollisimman pitkälle. Tehdään yhdessä hieno syksy tähän ja sitä mukaan mahdollisimman pitkä kevät. Varmaan joku tiikeri tai tämmönen, että on semmonen kissamaisen ketterä. Välillä vähän laiska, mutta kuitenkin semmonen sähäkkä. Tiikeri osa.